No niin, eli moro vaan taas kaikille. Tällä kertaahan meillä olisi tarkoituksena avata nämä kolme Kiinan pakettia. Eiköhän pidetä video kohtuu mittaisena ja mennään suoraan asiaan. Aloittaa vaikka tästä. Eli tämmösiä lasisia T10-ledejä, valkoisia, kolme tämmöistä 10 settiä, ja yhdellä taisi olla hintaa posteineen se joku 1,80 €. Ei ole ollenkaan pahaa hintaisia. Laitetaan ne vaikka tuohon. Joo, sitten tämmönen lätyskä. Eli kolme paria tämmösiä auton peiliin laitettavia vesisuojia, että eli sateella jos vaikka ajaa, niin ei oo koko ajan peilit semmosia vetisiä, joista ei tahon nähdä, vaan tämmöset kun laittaa siihen päälle, niin ei pitäisi sitä ongelmaa olla. No oli sen reilu 1 € pari, että niin halpoi, että tuli tuo 3 tilattua. En tiedä, tuleeko noita laitettua hetkeen mihinkään, mutta eipä sillä niin väliä. Sitten viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, tämmönen astetta kookkaampi paketti. Sieltähän paljastui meikäläisen Mersustakin tuttuja tämmösiä NS-rekkaledejä. Otetaanpa tuo vielä tuo. Semmonen myssekkä. Siinä on tosiaan näitä 10 kappaletta ja olisiko tällä ollut hintaa se 13–15 €. Ei paha. Tosiaan 9–30 V tai jotain sinne päin oli tuo käyttöjännite. Sopii vaikka kuorma-autoonkin, jos semmoseen haluaa asennetta. Mäpä laitan tähän vielä vaikka kuvaan Mersusta, kun tommoset on siinä keulassa päällä. Mutta joo, eiköhän tämä video alkaisi olla tässä. Semmoset pikaiset AliExpress-unboxailut tällä kertaa. Ja laitahan peukkua videolle ja kanava tuolta tilaukseen. Ja me nähdään jälleen seuraavan videon merkeissä. Se on moro!